Tää on Soraääni-kanava ja mä oon Hannu Heino. Ja ihan tämmösenä pienenä vinkkinä teille mopopojille, että kun te haluatte tallentaa sen, kun poliisi vie mopokortin ja niin poispäin, ja teillä on tämmönen hieno GoPro ja te tallennatte vai vihkaa salaa sitten, kun keskustellaan sen vastapuolen kanssa, niin siinä voi käydä semmoinen juttu, että se vastapuoli hieman käyttää teitä hyväkseen ja sinne asiallisen keskustelun sekaan ujuttaa hieman sellaisia hauskoja lisäasioita, ja ne on varmasti mahtavia ja suosittuja, kun laitat ne sinne sosiaaliseen mediaan. Mutta pieni riski voi olla, että siinä tämä niiden julkaisija joutuu hieman naurualaseksi, koska häntä on huijattu. Sä et varmaan tiedostanut nyt ihan sitä, mä huomasin, että sä tallensit tämä. Että sinänsä siinä ei ole mitään, en mä siitä välitä, että vaikka sä tallensit, koska mäkin otin video tässä aluksi. Toki mä otin sitä kyllä ihan niin kuin julkisesti ja semmoisen pätkän, mikä oli välttämätön sen asian toteamiseksi, niin ei siinä tosiaan mitään, ei haittaa yhtään, että saat toki niin kuin ottaa video ja voit sen sinne sosiaaliseen mediaan kyllä niin kuin laittaa, mutta tämmöinen pieni ohje sitten teille, että joskus voi käydä niin, että kun tällä ei ovelasti tallentaa ja sitten jakaa kavereille, että kattokaa, että kuinka ihan hurjia ja käsittämättömiä tämä ihminen puhuu, että eikö ole ihme sekopää, niin joskus voi käydä niin, että teitä on huijattu. Tämmöistä se elämä joskus on, mutta ei siinä mitään. Tästä mopopojasta tulee juttua huomenna, kun ehdin tehdä video. Hän on ihan mielenkiintoinen tapaus, mutta tosiaan sulle mopopojalle ja myöskin sun isälle sitten tiedoksi, että joku voi puhua myöskin hiukan tällaista huumoria silloin, kun tietää, että tämmöinen sosiaalisen median jako tulee tapahtumaan. Ottaa siitä ilon irti niin sanotusti. Okei, mopopoika tulee asiaksi. Huomenna käsitellään sitä tässä Soraääni-kanavalla ja tätä yötyötä ja tämmöistä mopojen, autojen, muiden virittelyä ja muuta, niin tämmöinen juttu. Mutta tässä on tämmöinen vähän tiiseri teille nyt niinku sitten illan ratoksi. Ei muuta kuin kiitos taas teille katsomisesta ja mielenkiinnosta, ja se on morjes ja nähdään seuraavalla videolla.